Okei, moi kaikki ja tervetuloa pitkästä aikaa taas Fortnitein tarinatilan pariin! Woohoo! Tähän on tullut yksi todella kiinnostava juttu, ja se lukeekin tuolla sivussa, koska mä oon pinnannut sen questin tonne sivuun. Tähän modeen lisättiin leijulaudat! Mun pitää käydä tuhoamassa hotrodeja kaupungissa. Joo, se on se mitä mun pitää tehdä. Eli nyt suoraan vaan kaupunkiin. Tarvii apua. Joo, noi tulee läpi tosta katosta nyt. Onkohan mä valmis olemaan? Tulkaa nopeammin. Terve! Ai niin, mulla on tää... Oo, oh, joo, tää on OP. Onko se korjannut tämä? Onkohan ne korjannut tämä? Tää hallo... Ei halloven. Kiinalainen uusvas konekiveri oli niin OP. Missä sä haluat? Mä haluan näyttää sulta tämä. Mä oon talossa, mä etsin... Mä oon kyllä 100% varma, että ne on korjannut. Se oli niinku niin OP, että sitä ei voinut hyväksyä tähän peliin. Ei, kyllä noi ovet menee itsellänskiin. Mä vaan äsken katsoin, että se ei mennytkin ja sitten meikin just silloin, kun mä painin. Tää on kyllä, mä olen kyllä nyt aikaa, kun mä kävelin tosta läpi. Ai, miten se oli... pääsen ylemmäs täältä? Täällä on portaat. Mikä toi... Mitä mun pitää kerätä? Mikä sinä olet? Tuolla on joku tavara, joka pitää kerätä. Kauppakärry hohtaa. Ai, sattui. No, mikä tämä on? Mun pitää kerätä red envelopeja. Aina täällä ympäriinsä. Nää on... Ne oli niitä ystävänpäivän juttuja. Ei kun nää on kiinalaisen uuden vuoden onnen juttuja. Miksi mun pitää kerätä kauppakärry? Tuolla on hotrod havaittu. Se atlassi on tuossa. Joo. Eiks tää oo hotrodi? Ei. Tää on hotrodi. No tää hohtaa kultasen. Eli tää on hotrodi. Siinäkin on hotrodi. Tänne niitä. Oh, täällä on autokauppa, mikä on tän hotrodi. Tää on täydellistä mulle. Protect the survivor. Mutta mä en edes oo sen kohdalla. Aa, niistä tippuu randomista tommonen. Randomisti tollanen hotrodin palanen. Onko tää vielä OP? Katsotaan. Tää vähän ammuttu. No höh, tää on ihan huono tää sen nykyään, kun tää on nerfattu. Nykyään tää tekee niin, että kun mä ammun, niin se tekee ehkä 400 damagea, ja sit se tekee 100 joka sekunti. Niin ennen kuin se nerfattiin, niin se teki 1000 joka sekunti. Ups. Et ammu kerran, niin se tekee tum. Tappaa suunnilleen isät jumpingin. Sieltä hotrodin palasia tulee ihan vähän, mutta kaupunki on onneksi täynnä hotrodeja. No, sori, nyt minä vien sen. Haist. You're too slow. Jee, täältäkin tuli hotrodin osia. Montako mulla on? Mulla on 5 hotrodin osaa jo. Lisää hotrodeja. Itse tää musiikki vaihtuu liian usein, mä en jotenkään tykkää siitä. No mä käsin vaihtuu koko ajan. Mun mielestä tää on hotrode, mut ei kun nää onkin... Mitä on sit on? En mä tiedä. Amerikan rautoa tai lowrider ei niin. Tietäkin tuli. Hyvä, lisää niitä. Ja miksi tää musiikki on näin jeeppinä, vaikka täällä on jo zompeja? Mitä? Ne on tehnyt paljon kiltimmäksi tämä rakentamisen. Tää pystyy rakentamaan nykyään läpi kaikista puista. Niin pystyy. Toi on kivaa. Jes, paras juttu ikinä! Se yksi puu vaan hajosi, kun mä pyysin sitä. Kato, mä pystyn rakentamaan ton jättipuun läpi vaan, toi on paras juttu ikinä. Mut eiks tuhoutuuko se puu silleen, et sä et saa sit matskui? Ei tuhoudu, se puu on tossa. Rakennelmani on vain sitä läpi. Minulta puuttuu nyt vielä 3 hotrodi palaa ja tässä on hotrodi. Minä haluan löytää huutomerkkiä. Minä en tiedä miksi. Jes, sieltä löytyy palanen. Nyt enää 2 hotrodin palaa. Sille, Hallu, mitä sä keräät? En mä tiedä. Miksi sä keräät niin? En mä tiedä. Mä vaan haluan. Mä haluan kerätä ne, koska muuta värkkiä. En lisää. Mitä tässä pitäis hakea? No, se on tuolla katolla, niin mä haen se sit. Terve. Sulla on reaalit tynnyri. Pois. Vielä ylemmäs, no mitä helvettiä. Ai mun piti lähettää raketteja tältä katolta. Hieno juttu.
Tää onkin täynnä, se on... Näen ne. Miks täällä on näin paljon näitä pieniä huutomerkki-juttuja? No... en mä tiedä, ne on niitä kirjeitä. Joo, niin on. Mistä niitä tänne on ilmestynyt? Äsken niitä ei ollut tässä. What? Ne ilme... niitä vaan tulee. Siis niinku mä huomasin kans, että niitä tulee lisää. Tuleeks niitä zombeilta? Voi olla. Mut zombien rakkauskirjeitä meille. Joo. Ja löysin paljon hotrodeja. Mä saan sen liitolaudan. Jes, sieltä tuli vielä yksi osa. Vielä yksi osa. Mistä mä saan viimeisen hotrodin osan? Täällä on kaksi hotrodia. Hyvät mahkut. Nyt. Finally on the roof and here. Jes, sieltä tuli. Mulla on ne kaikki osat. It's a letter. Minä saan hoverboardin. Envelopee. Sitten vähän seinää metallista tohon vaikka. Hei, tää on kyllä hienoa, kun noit jotain aitoja kai tarvit tuhot ja meidän beississä on sisällä auto, että tota... Tää on pari autoa täällä sisällä, että... Toi yhden auton hienoa nokkaan on täällä sisällä, tää on hienoa. Ja beississä on joku asia, mikä mä haluan. Mikä? Joku huutomerkki. Minä. Mistä nyt tullaan sisällä? Ei nyt tulla sisällä, moikka. Ei mun kun siellä on muuta merkki. Mikä täällä mukaan on? Hang on here. Mä avaan sulle tämän. Mä pistän sen oven tähän hot rodiin silleen, että tän ei mahdu. Kato sitä. Jos mä tiedän siihen ikkunan, mistä tulet sisällä. Kato, täällä ei hassusta. Noni, ole hyvä. Nyt sä oot... Moin. Mietitään siihen ikkunaan. Nyt se on tää postilaatikko. Sä haluut sen postilaatikon? Okei. Okay. No nyt tää on protektattu. Niin mä vedän tänne ulos vielä tämmösen pienen reunan näin täällä puulla. Et sen tulee tommonen sattuva alue, mihin voi tunkea myös ansoja. Okei. Okay. Zombeihin siis sattuu toi mun turpotin juttu. Joo. Ai tässäkin on auto, no se... Ai ei mahdu! Selvää. Mä haluun ton vierisen talon katolle. Siellä kyllä näkyy kaksi jotain juttuja. Niin. Siellä oli envelopei. Onks se varmaan tuota katolle, eikä ne ole jossain talossa? Ne on jossain kerroksessa. Ne on täällä katolla. Mä kerään sinne molemmat. Okei. Mut tää on vielä yksi. Tossa. Ton minä haluan itse. Tämä ei ole se aina se, mikä sinä haluat. Onko se postilaatikko? Ei, tämä on Nalle, mut mitä mä saan sen? Hakkaa se. Mä ajattelin just viimeksi, kun mä ammuin sitä, niin se tuli. Noin. Miksi mulla hohtaa nää jääkaapit ja tämmöset kaapit kaikki? Ehkä sä haluut niitä. Ei kun joo, niistä tulee näitä Box of Chocolate näköjään ulos. Eli mun pitää hakata kaikki tänne, toivon, niistä tulee suklaata. No nyt on katolta tuli taas semmonen kirje. Ihan pehmast. No ärsyttäviä enemmänkin, kun ne peittää sun omat quest-jutut. Ei tää katolla kyllä... Niin, sulla on erilainen merkki, sit ne ois ihan ok. Ei tää katolla kyllä oo envelopee. Oh shit, mä tipuin jai ton 4 tonnia, 5 tonnia damagea. Au, sä oot niin... kuolemassa. Pierun kuulin? Mä kuulin random pierun. Se, mä en tiedä miksi, mutta tosta laatikosta kun mä poimin sen, siitä kuului pieru. Taas! Täällä on jossain joku, mikä piereskelee. Mä kuulin kans pieruun. Minulla on tämä tulinen ase. Tää on muuten se on vielä muuten hyvä juttu, että tässä menee ammukset läpi kaikesta. Niin, että ruvetaan puun monta. Ja sitten sytyttää ne kaikki vielä. Oho, tommonen iso kaveri. Miksei toi nyt kuole? Oho, niitä mä tuleekin aika paljon. Niitä oikeesti tulee yllättävän paljon. Me taisimme nyt vähän tota... Haukutan liian ison palasen. Ehkä... Minä tota... Meidän tähän vähän lisää... Kyllä me pärjäämme. Me pystymme tähän oikeesti. No pakko tiputtaa mulle... Ois mässeri! Ja lagi. Onneks mässerit ei oo pahoja, jos niin keskittyy. Jep. Sieltä tulee taas iso
joka karjuja ampuu mua lasersilmillään. No sä sait sen tuotu ihan ei. Storm is changing directions. Oh, ai nyt ne kaikki tulee tuolta päin. Tummelta kohan puolelta ne taloon ne tulee. Ne tulee tuolta oviaukosta, se on varma. Mut tuleeks niitä tältä puolelta? Kuulin pierun! Mikä täällä oikeesti piereskelee? Heittää räjähtävän! Mitä tuleeks nyt yhtäkkiä näin paljon? Se sanoi mun ainakin huusias... Eli joo. Näin. Ammat loppuun. Ei se tottu ammut vai? Mitä se huusi? Mä kuul... Se huusi, että last round, niin mä ajattelin, että tää loppuu. Mutta se tarkoittikin, että viimeiset ammut. Joo, last round! 5 minsa vielä jäljellä. Ainikin... Räjähtävä! Hei, tuli muuten räjäyttää se heti, häntynyri. Mitä? Oh, Forge is getting beat up. Joku yksi on mennyt toiselta puolelta. Voi sinä kaveri siellä kuule. Sait puolet heltistä kuitenkin tuhottua sieltä jo. Täs piereskelee joku! Täs kohtaa just! Niin! Mikä se on mikä piereskelee? Hei räjähtävä! Mä ammun sen tynnyri. Tos tänäkin siivas vähän ympäristöä. Eeppiset musat jo. Joo, taistelukohdassa nää on hyvät. Se pysyy niin. Saman taistelumusiikin koja. Hei, ne nyt menee toiset puolelta. Ne tulee toiset puolelta. Vai talosta läpi? Ne tulee täältäkin puolelta. Mä talosta läpi? Tää pieressä taas joku. Häiritsevää piereksin tää. Nyt tuli joku ääni. Mitä? Mä tuun tästä vessasta läpi. Vitsi, mä oon vessas jumis. Mä oon vessa! Taistu. Jos se vessa piereskelee. Mikäs toi sininen on? Se on mun kilpi. No sitä mulla ei enää ole. Joku nyt se respawnaa. Respawnaa? Kyllä. No mitä se tekee? Regenaa. Niin. Just se. Eihän se iso on. Mikä iso? Joo. Sen takia noi kaikki pienet ehkä tuu mun kimppuun. Mä vaan sitä isoa halusin kappaa. Täällä on smasheri! Joka lähti sprinttaa. Suoraan läpi. Mua kaikesta läpi! Atlasestakin läpi! Ja takaseinästäkin läpi! Mitä nää huskit vaan kävelee Atlasta päin? Hei! Pois! Must save the Atlas! Minä rakennan. Miten se nyt kuitenkin tolleen toi vaan spinnas, veti ballerina jutut kaikesta läpi vaan? Joo. Yeah. Ne on päättänyt vielä kunnon loppuhyökin. Harmi vaan, kun toi kello loppuu, niin ne katoo. Ettepä pystytte... Noniin. Mitä tää nyt heilu äsken ihan hullun? Oliko se toi kattolaaseri? Taivaslaaseri. Wow, mikä on kauhean pikselisen näköinen jostain syystä. Uusi musiikki tässäkin. Jep. Paikoille ne! Valmiit! Hep! Meidän tanssit on... Onks me samanlaiset? On ne. Ne sopii tosi hyvin tuohon musiikkiin. Kyllä. Saatko sen lauda? Katsotaan. Pian näkee, saanko mä laudan. Hiukan event currency tuli joo. Vanttu builda hoverboard. Hoverboard! Sieltä se tuli! No mä sain sen. Mä sain myös sekä Firecracker ticket sei. Oi! Mä saan niitä jo 1000. Mä saan ostettua Firecracker-pinjata. No niin, mitä sieltä tulee? Se tulee varmaan taas tonne tuliase, koska ne kaikki on tulisia. Kelaus. Siihen viimeiseen hyvään aseeseen, mikä on se event-ase. Ei ollu. Tuossa se tuli. Se oli joku lohikärme rocket launcher. Anteeksi, mikä sen DPS on? Really? Mun haulikon DPS on 2300. Ton aseen, mikä mä sain DPS on 170. Let's go, Team Black. Let's build these radar things. Sä oot kade. Mä toivon, että tää hoverboardi on nopeampi kuin sprinttaaminen, eikä vaan se, että se on... Et se on erinäköinen. Et se on niinku periaatteessa niinku ilmaista sprinttiä, kun sprinttihän käyttää energiaa, tää lentolauta ei lähetä. Tarvin puuta. Ai noin kauan pitää ladata sitä, mutta joo, nyt mä oon liitolaudalla, katoppa. Moi. Moi, vau. Anna puuta, liitolauta nainen.
Oi hitsi, tää oikeesti... No, en mä tiedä, onko sitä vauhdikästä, mut... No on se nyt verrattu mun juoksemiseen ainakin. Pystyks täällä hyppii? Pysty! Yes! Oma! An! Ei moro! Mä syyttää juo tämä juokseminen. Anna puuta. Hyppäsen. Ai mitä mä haluan puuta? Mitä tässä niin. Ympärillä on 5 miljoonaa? No mä menisin just sanoa, että haist kakkasit. Mä kaivan. Ei, tot tulee iso zombi. No, kivat sulle sit. En mä voi ampua, kun vähän antanut mut puut. Mä menen karkuun, sä saat jää senkään moro. Ei, sä oot vaan mun tyhmin tiimikaveri. Ei ollu mimikki. Sä tuli 2 sniperiä. Haluuks sniperi? Riippuu mimmonen. Surkee. Ei mä sit sitä halu. Mä tuun täältä päähän. Moi. Au. Ai se meni pois, jos mä tipun fallinna. Tää fallinna makee. Tossa oli tommonen radario, et se voisi kyllä koota. Jep. Mikä materiaaliradari se oli? Kiviradari. Samanlainen kuin sul vai? Onks sul... Ei, sul on vielä hienompi. Tais sul on enemmän. Vähän keskeneräinen. No kun se oli aluksi semmonen hieno punainen ja nyt se on tämmönen kakka. Ei kannata päivittää. Okay. Muistakaa lapset, älkää päivittäkö. Nyt joku uskoo mua, sit ne ei päivitä jotain sovelluksia ja muuta, sit ne saa kiviäksiä. Jee, mikä ei toimi, kun ne ei päivitä juuri. Jee. Hyvä alusia. Ja tietysti tässä on vielä ekstra kakkaa. Mä vihaan näitä rakennusmissioneita. Kyllä se on kaikkea ylimääräistä pyliä. Niin, ei pelkkä torni riitä, kun siinä pitää rakentaa tommonen. Sä pyysit tornin, mä teen tornin. Mä oon pullottanut paiskalla. Mä oon rakentanut tornin, mä oon rakentanut tornin. Lisää tornia. Mä oon rakentanut tornia, mä oon rikkonut tornia, mä oon syönyt tornia. Mä oon nukkunut torni. Tornissa ja mä oon tornia. No bis I could. Just do it. Don't be a dream. Let your dreams be dreams. Pieru! Taas! Missä tulee pieruja? Mystiset pierut. Kyllä. Fortnite mystisten pierujen arvoitus. It's a fart game. Funny game. Funny game. We added some farts. Se päivityslogis lukee, että we added some farts XD. Added random farts. So you can wonder why there is. Meidän pitäis rakentaa 10 minuutissa vielä kaksi, että hei vauhtii. Joo, tossa on tommonen evil juttu. Ja täällä on Mega Firework! Tää keskellä. Joo, nyt tää kiinnolle uusvais. Niin. Light Firework Puse, Group Event. Tuu tänne. Oota. Miks et sä pystyis hyppäämään mun tämän laudan päällä myös? Tää roikkumaan siinä. Se olisi siisti, jos mä saisin tulla kyytiin. Joo, mut et saa. Let's light the fuse! Protect the firework. Selvä. Okei, mut sitten nähdään iso raketti. That is a long fuse! Oot oikeessa. Tuo pelleilee siitä, että meidän pitää puolustaa ikävää. Miks siinä on 2 minuutin? Et sä ehdit tarpeeksi kauas. Siinä on sitten aitaa. Mä huomasin. Joo, Allu vetää raket siellä ja kaikki muutkin vetää raket. Jep. Mä oon... Oi, smasheri, moro! Miks mä saan mun... Joo. Miksi sun henkitorvi tökkii? Niin. Täällä on vähän zombin pieru.
Sitähän kuuluu koko ajan. Sitten kuuluu niin tää niinku tiedäskelee. Hitot silleen köh köh. Ai nyt se lähti vai? Mitä se menee? Kato! Laama! Se oli kaunis. Se oli kaunis. Sieltä tulee meidän revartti. It's a dragon llama! Mitä loot falling from the sky? Eep. No niin, meidän rewardit. Aa, ja näit envelopei. Mut viismin saa aika rakentaa... Hei, viismin saa aika rakentaa 2 tornia, ei oo. Totta. No molemmat rakentaa yhden. Tää ei vaan löytää toinen. Mistä tää rakentuu? Tääkin on kivestä. Voi ei, multa loppuu kivet. Yks saa olla puusta, eiks niin? Tää musiikki sopii tälleesti tähän, koska... Mä oon niin, intense kuumotusrakennukset. Not enough material tuossa puilta. Voi voi voi. Pitää äkkiä hakea kiveä tästä läheltä. Niin mistä se oli, mistä materiaalista? Puusta. Onks sulla puuta? On mulle mitä sä annoit. Ai kun on mulle mitä mä kaivoin. Mä en antanut sulle niistä just. Tää on valmis. Mä tuun äkkiä sit sinne. Liitolauta alle ja allun luo. Joo, pitää... Kotta go fast oikeesti. Heitto. Meillä on niin vähän aikaa. Mitä puuttuu vielä? Mitä puuttuu vielä? Täältä pari seinäpalaa. Se on valmis! Yay! We did it! Yay! Kaahata... Ai. No mitä? Miksi sä hyppäsit pois sieltä liitolaudalta? Tää on vähän liian hidas mun mielestä liitoradan aktivoiminen. Moi, mä menen takas. Aa, mun lootboxi jäi, jos mä en... Pakko hyvät pois tästä kyydistä taas. Nyt minuutis takaisin ton, kun sinne jäi kaikkea loottia. Mitä tää... Tää näytti tällaisia chestejä. Tuolla alhaalla on chesti. Vois sitä juosta tonne luolaan äkkiä. No mitä? No niin, tuli ihan se revartti sieltä. Me äkkiä tänne luolaan. Täällä on loot-chesti. Chesti tänne. Minä sain yhden. Saitko? Joo, ai. Miten täältä ulos pääset? En pääse pääni jää kiinni kattoon perkele. Äkki, ei, älä vedä pois. Tää on tietysti mässä sen ihan. Jos mä saisin auki. Just. Siinä kun viimeisellä sekunnilla. Just tolleen me vedettiinkin se, kun luki tossa. Joo, just sillä vedettiin. Luki tossa. Kyllä. Kato buildingi. No sä olit kombatti, mä olin buildingi. Mm. Mä rakensin ne kaikki tornit suunnilleen niinku. Niin, rakensit. Jos menee noin vaikeisiin kenttiin, niin tää peli on oikeastaan aika intense. Oho. Kyllä. Tai sit me oltiin vaan ihan kakkoi. No ei, kato, kun siis... Me vedettiin 19 levusten. Ja me ollaan ite jotain... Mä oon 25 poverin ja sä oot 20 silloin kun sä oot täältä, tai mikä 21 vai? Niin ne on jo just se vaikeuksia, minkä vaikeuksia sitten kuuluisi olla. Niin, kyllä. Joo. Mut se on kyllä hyvä, kun tästä yksin pelistä saa aika paljon rahaa, minkä voi käyttää Battle Royalesta. Mm. That's fucking amazing. Mä kun mä pelattan online, niin mun pitää onkin toi flipping seksy. Ja mä oon tän sitä.